On mahdollista, että minun on vasta edes omaksuttava Hupsun rooli. Tuolle lemmen hulluutta. Jotain muuta hän autoon, ja jos se puhkeaa, vaaraksi on se meille. Sen estääkseni lähetän hänet heti Englantiin. Toivon, että meri-ilma ja uudet kokemukset parantavat Oudon pakkomielteen. Tai mitä itse siitä arvelette? Nyt tehkää kuten haluatte. Silti ehdottaisin, että kuningatar äiti näytöksen jälkeen puhuisi pojalleen. Häntä kuulisi ja läksyttäisi. Te piditte minusta kerran, prinssi. Ja minä vieläkin. Kuinka näytät, että olet yhä isäsi kiivas ja loukattu poika? Mitenkä näytän? Häneltä kurkun leikkaa vaikka kirkossa. En rakastanut teitä.